Tour de France starttaa ensi vuonna Italiasta. Toisen etapin reitti kulkee vuoden 2020 MM-kisojen reittiä Imolassa. Sen jälkeen Pianoron tienoilla kiivetään kaksi mäkeä lisää. Ja viimeiseksi ikoninen Santuario Madonna di San Luca. Ja lopuksi maaliviivaan Bolognan keskustassa. Esko tässä, moi. Tälläkin videolla omaan lenkkiin perustuvia suosituksia. Minä starttasin Bolognasta itään kohti Imolaa. Sinne on hyvä 35 kilometriä tasasta tietä lämmittelyyn. Ja jos et hermostu liikenteestä, niin tämä pätkä sopii vaikka tempoajaan. Imola. Historiaa ja moottorin perinää, F1, mutta aivan erityisesti moottoripyöriä. Nyt ollaan kiinnostavan vaihtelevalla MM-kisareitillä, eli ensimmäisessä mäessä. Muistat varmaan vuoden 2020 kisoista Julian Alaphilippen upean soolon raitapaitaa. Takaisin Imolassa. Ja kyllä tästä katukeittiön pöydästäkin arvaa, missä ollaan. Ja pöydällä paniini. Näitä minuutissa paistuvia sämpylöissä tuli syötyä parina päivänä vähintäänkin riittävästi. Ja sitten takaisin Bolognan suuntaan. Tämä etelään koukkaava Pianoron lenkki on tosi suosittu. Tie on hyvässä kunnossa, eikä sillä juurikaan ole raskasta liikennettä. Ja tätä lenkkiä on helppo varioida, mutta toi perus lenkki on Bolognasta noin 30-40 kilometriä. Tän osuuden namupala on tästä risteyksestä alkava Botte Chino di Zoccan nousu. Pituutta tällä nousulla on tuommoiset 3 kilometriä. Josta 2 kilometriä on varsin tasaisen sitkeää 6%. Ja ihan hyvää ajettavaa siis myös tämmöiselle isokokoisemmalle masterkuskille. Vihdoin tässä huipulla. Ja siitä sitten kivasti laskua tuohon pianoon. Pianoron jälkeen tuli löydettyä tämmönen uusi pätkä, mitä en ole ennen ajanut, ja todella suositeltava lisäys tähän lenkkiin. Eli tässä näin, kun palataan pohjoiseen kohti Bolognaa, niin käännyin Monte Calvoa. Ja tää on tämmönen erillinen koukkaus mäelle, jonka löysin vasta, kun mä tutustuin tuohon ensi vuoden Le Tourin reittiin. Kyseessä on kategoria kolmosen mäki. Tämänkin pituus on 3 kilometriä, mutta keskijyrkkyys tuolta alhaalta Rastignanasta ylös Monte Calvoon on vähän isompi kuin Botte Chinossa, eli 8%. Ihan mukavasti täältäkin aukeaa näkymään. Tämän jälkeen niin vaan se ilo lasketella alas, eli tää oli aika samanlainen varmaan jyrkkyydeltään tää alamäki, eli tän voi ajaa kumpaan suuntaan tahansa, ja fiilis on varmaan aika lailla yhtäläinen. On toisen pitstopin aika. Bolognassa on tosi kaunis puisto Giardini Margherita. Suosittelen sitä vaikka ihan aamuhölkkälenkille tai kävellen tai fillarilla, niin kuin tässä pysähdyin toiselle pitstopille paninille. Sitten tässä viimeinen nousu, eli Santuario Madonna di San Luca. Ja oikeastaan tällä videolla ehkä ei nyt sen enempää, koska siitä mä oon tehnyt erikseen toisen videon. Tää on ihan mahtava mäki, pirun jyrkkä. Ja
Tuossa on linkki nyt videolla näkyvissä. Tein siitä tästä mäestä lyhyen esittelyn toisen videon, niin klikkaa siitä. Bologna on loistava paikka pyöräillä, ainakin jos on sinut liikenteessä pujottelun kanssa. Toisaalta täällä ollaan hyvin itsetietoisia ja toisaalta kunnioitetaan toisiaan. Annetaan ja otetaan tilaa sellaisella tavalla, joka ei tulisi kuuloonkaan Suomessa. Seuraavaksi on tulossa video pyörälenkistä upeille Brasimonen ja Suvianon järville. Siihen saakka, moi!